Aiba, asta va! Da, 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 ei, s-a tăiat! S-a tocat ca carne, tacas! Arca Valantia! Da, ok. Arca Vazatu! Sä voit päästää se giljotini irti, jos sä pääset työntää käsillä sit näin. Meni sateen! Ja se on pitävissä pidetään tämän kolmastotella tapahtuvan ruskean muskimestä saliin. Hyvä sate! Alle 67,5 finaalin jälkeen. Sit saatu rikot vaan posture, rikot the posture vaan. Karkaa uudestaan lantio, karkaa vaan, karkaa vaan. Karkaa, karkaa Satu. Nyt ei voi pysähty siihen, karkaa lantio liikkuu, katkarapu vaan. Ei tee, ei tee, ei tee, ei tee! Työnnä nilkasta Satu, työnnä se nilkka tänne. Nikka mä saatte, nikka! Yes, uudestaan vaan. Nikka, nikka, nikka! Hata! Pisteet tuli. 5-0. 4-40 jäljellä. Sit Satu, katkarapu vaan, lantio liikkuu. Liiku vaan, liiku vaan! Liiku vaan Satu, hyvä kaardi! Näin. Nyt haet Satu, hyvät otteet! 4 minuuttia jäljellä! Rikko se lantiokontrolli. Nyt palautat kardia taas, lähet puolustaa sitä ohitusta. Näin, kardi pysyy. Liiku vaan Satu, lantio liikkuu. Jes, just näin. Uudestaan vaan. Liiku vaan, liiku vaan. Mene sate! Paula Ruokonen, Bobi. Gladiator Factory ja Laura Andersson, Peijisen. Yes! Pidä, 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 pidä! Selkä, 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 selkä! Hyvä! Hyvä! Yläkroppa kontrolli, Satu! Yläkroppa kontrolli, näin! Yes! Toinen hyvä! Yes! Kohta tulee 4 pistettä! Kohta tulee 4! Yes! Sait pisteet! Nyt positio pysyy ja lähet rauhas rakentaa sitä kuristusta! Hyvä, sä oot tilkkana! Oletettu 3 minuuttia aikaa! Tilkkana! Yes! Kaada vaan, kaada! Pidä vaan se yläkroppa kontrollis, hukit pysyy! Henkki! Henkki! Sä voit ottaa vaikka se body triangeli! Sit Satu, haet uudestaan se huuki sinne sisään, niin tulee pisteet uudestaan. Korjaat sinne selän puolelle. Joudat on yhden pisteen 5-4. Satu, yksi siipi, sitten sä voitat. Vain yksi siipi, sitten sä voitat. Satu, 2,5 jäljellä. Mene räyrää. Saat pisteen takana. Jes, mene vaan. Jes. Röyhkeästi vaan haet sitä. Säätö, sä odotti vähän hyvää! Meivä, meivä, meivä! Nyt Satu, tuu vaan, se aloitti liian kovaa, se alkaa väsyä. Nyt prässii vaan, 2 jäljellä! Sä oot 2 miisaa! 2 tässä naisten semifinaaliottelussa. Aada, aada. Ja sarjan finaaliin. Töitä vaan Satu, töitä vaan, karka. Säätö, minuutti 50! Elvira Karppinen. Yes, yes, on tulossa! Pikkuhiljaa! Sä voit yrittää hakea itses kokonaan suljettu gardiikin. Seuraavat tulokatelle 2. Hyvä Laura, ja pää. Säätö, toita niitä! Uudestaan vaan Satu, underhookin kautta lähdet nousee sinne. Manika Hyöty, Tampereen Jutsu Koulu. Säätö, nyt toita! Säätö! 1,5 jäljellä. 5-4, 1,5 minuuttia. Säätö, yksi siippi, sitten sä voitat! Vain yksi siippi! Hyvä Satu, hyvä! Kaardi kiinni uudestaan taas näin! Satu! Satu, työnnä se pää samalle puolelle, mihin sä yrittää ohittaa! Työnnä pää samalle puolelle, mihin sä yrittää tulla! Oi, Jesse! Minuutti jäljellä! Jordanilla yhdessä! Satu, nyt toita! Satu! Minuutti! Minuutti! Satu, nyt toita vaan minuutti jäljellä!
Sweepin voittaa, sweepin voittaa. Mä yksi siippi. Yes! Yksi siippi. Uudestaan vaan, Satu, uudestaan vaan. Pysy kyljellä sen peselälle. Satu, nyt! 40, 40! Satu, yksi siippi, yksi siippi. Te kaikki! Yksi siippi. Uudistuksella voittaja Paula Ruokonen Kuopien täytyy kaksi. Sat 30 sekä! Yksi siippi! Siippi! Ja Mano. Ei, tää jää.